Kiitoksia vaan, joo. Mä oon Rimpelän Markku Hämeenlinnasta, tilaajajohtaja. Ja ollut tässä LAPE-hankkeessa aktiivisesti mukana aina sieltä Smolnasta asti ja ennen sitäkin jo tehty paljon. Tänä aamuna sain just veljeltäni Matilta viestiä ja hän muistutteli Lanupol-työstä, jota tehtiin aikoinaan Hämeenlinnan, Tampereen, Pieksämäen, Oulun. Ja ketäs muita siinä oli? Niin Sastamalan kuntien kanssa ja lähetti vanhoja kalvoja sitten ja lueskeli niitä junassa ja oli hieno katsoa niitä kalvoja sen takia, että ne asiat, mitä siellä on käyty läpi, niin ainakin joitain niistä asioista nyt edelleen me työstetään täällä ja viedään niin kuin vahvemmin läpi, että vastasinkin hänen viestiin, keräsin sellaisen koosteen niistä diasarjoista oikeastaan tammikuulta 2016 ja nyt viime viikolta, että miten täällä niitä asioita on sitten edistetty. Ja siihen niin kuin jäi mieleen niistä vanhoista kalvoista semmoinen, että jokainen kunta tekee niin kuin oman suunnitelmansa. Ja nythän me tehdään sitä työtä, että kunnittain maakunnassa tehdään suunnitelmia, miten edetään näitä ja viedään näitä asioita. Tämä kuvastaa vaan sitä pitkäjänteistä työtä, mitä niin kuin tämmöisessä hommassa, mitä nyt ollaan tekemässä, niin pitää tehdä, että yhtäkkiä ei muutu yhtään mikään. Ja viime viikolla, kun oli tämä isompi LAPE-seminaari, kaksipäiväinen seminaari, niin siinäkin niin kuin näki, siinä tuli semmoisia selkeitä ilmentymiä jo, että esimerkiksi ministeri Grahn-Laasosen puhuminen on nyt eri tasolla kuin tähän asti. Hän on selkeästi löytänyt sieltä niin kuin semmoisen yhteyden niin kuin näihin tekemisiin, mitä tapahtuu tuolla OKM-kärkihankkeissa ja mitä tapahtuu sitten täällä LAPEssa. Varmaan yksi syy on siihen se, että tässä on puoliväliriihessä nyt käyty läpi sitä, että miten nämä kärkihankkeet niin kuin tukisivat toinen toisiaan. Ja kyllä mun niin kuin sen viime viikkoisen seminaarin jälkeen niin kuin usko vahvistui siihen, että me ollaan menossa niin kuin oikeaan suuntaan tässä työssä. Ja nyt vaan pitäisi niin kuin pystyä tästä eteenpäin viemään asioita niin, että kun mennään kohti tulevia eduskuntavaaleja, niin sen jälkeinen hallitusohjelma ottaisi vahvasti niin kuin nämä asiat, mitä täällä on nyt kehitetty ja tehty, niin agendalleen niin, että se lapsi, nuori ja perhepoliittinen ohjelma olisi sitten, nojautuisi näihin saavutuksiin, mitä on saatu aikaiseksi. Joo, meitä on täällä ihmisiä paikan päällä, mutta Kati tuossa kävi mulle just sanomassa, että tuolla viime kertaista lapsivaikutusten arvioinnin striimausta on käyty klikkaamassa 1500 kertaa, että vaikka täällä nyt on vähäisesti väkeä, niin vaikutus näillä, mitä täällä nyt tehdään, niin on sitten laajempi ton verkon välityksellä. Tähän me ollaan menty kunnista niin kauhean herkästi enää lähetetä porukoita, vaan käydään sitten tuolla videon välityksellä. Joo, tämä mun otsikko tähän alkuun on lapsibudjetoinnilla kohti yhteistä ymmärrystä ja koko tämän seminaarin teemahan on nyt tätä lapsibudjetointia. Eli mä käyn tuossa nyt sitten läpi, kun mä vaan taas löydän täältä noin. Aluksi tätä, että mistä oikein on kysymys, että tämä lapsibudjetointi on vähän sellainen asia, että budjetoidaanko tässä nyt lapsia sitten. Että toi lapsilähtöinen budjettianalyysi on jotenkin sellainen, että se kuvastaa sitä ehkä paremmin ja itse käytän niin kuin lapsilähtöisestä budjettianalyysiä mieluummin kuin tätä lapsibudjetointia. Mutta lapsibudjetointi on otettu nyt termiksi ja se tarkoittaa siis talousarvion tarkastelemista lapsen oikeuksien näkökulmasta. Et tarkastella ei tarkoita missään nimessä sitä, että nyt tehtäisiin joku niin kuin lapsibudjetti, vaan että meillä olisi mahdollisuus tarkastella niitä lapsiin kohdistuvia kustannuksia kuntien ja mahdollisesti tulevaisuudessa sitten maakunnan ja valtakunnan budjetista. Eli rakennettaisiin, tehtäisiin siihen budjettiin sellaiset
systeemit, onko ne sitten jotain menokohtia tai mitä ne siellä onkaan, että et pystyttäisiin näkemään se kokonaisuus. Ja sen takia täällä on Tampere ja Oulu esimerkiksi esittämässä siitä asiasta, että miten näissä kaupungeissa on niin kuin lähestytty tätä asiaa. Ja mitä? Onhan. Joo. No niin, hyvä. Ja lapsiin kohdistuvien määrärahojen jäljittämisessä ja seurannassa, eli lapsilähtöisessä budjettianalyysissä, on keskeistä myös tämä lapsivaikutusten arviointi, jota viimeksi käytiin läpi. Eli se, että mitä sillä satsauksella saadaan aikaiseksi. Ei riitä, että me tiedetään, että euroja on mennyt näin ja näin paljon, sen nyt pystytään suurin piirtein kattoonkin, mutta se, että millä tavalla, mikä se vaikuttavuus on, mitä sillä rahalla on saatu aikaiseksi. Ja sitten kun meillä on vahvasti tietoa, että mitä me ollaan saatu aikaiseksi, niin me pystytään myös ennakoimaan paremmin, että mihin suuntaan me saadaan niitä palveluja niillä kustannuksilla sitten vietyä. Joo. Eli mä oon nämä kaikki asiat tästä, niin kuin tästä kalvosta sanonut. Ja sitten tärkeä asiahan siinä on se, että me pystytään jälkikäteenkin osoittamaan ja seuraamaan siitä, että mikä tämä vaikuttavuus on. Sen jälkeen tulevaisuuden tekeminen tosiaan on paremmissa käsissä ja helpompi tehdä. Tavoitteena tällä lapsibudjetoinnilla on luoda sitä yhteistymmärrystä. Ja nyt etenkin, kun osa lasten ja nuorten palveluista siirtyy sitten tuonne maakuntaan, eli tulee kaksi järjestäjää, niin on entistä tärkeämpää se yhteinen ymmärrys ja löytää ne tavoitteet, tiedonhallinta, resurssit, johtamisen tapa niin, että me yhdessä kuitenkin lasten ja perheiden hyvinvoinnin näkökulmasta tarkasteltaisiin niitä palveluja, mitä järjestetään, miten niissä on onnistuttu. Yhdessä siis maakunta ja kunnat. Ja tämähän on nyt tietysti aina, kun tästä asiasta puhuu, niin vähän niin kuin nähdään kaukaisena asiana se, että kuinka se nyt ikänä onnistuu. Niin kyllähän meillä nyt on mahdollisuudet käydä neuvotteluja ja pohtia niitä asioita. Se on sekä maakunnan etu että kuntien etu, että me tehdään yhdessä niille asiakkaille se palvelukirja. Ja etenkin se on tietysti lasten, nuorten ja perheiden etu. Että heille näyttäytyy ne palvelut niin kuin yhtenä kokonaisuutena. Että ei tule semmoista järjestäjän välistä kuilua siihen. Tämä ei tarkoita sitä, että meillä olisi kaikki tavoitteet yhteisiä, vaan meillä on osa niistä keskeisistä tavoitteista, joita tarkastellaan maakunnassa ja tarkastellaan kunnissa ja niiden onnistumista. Ja mitä kustannuksia niihin sitten tai paljonko ne kustantaa. Ja sitten mä oon siis käyttänyt tämmöistä esimerkkiä tässä, että jos me onnistutaan kunnan puolella avoimessa perhetyössä, joka ei ole siis sosiaalihuoltolainsäädännön alaista, niin otetaan nyt vaikka sellainen esimerkki, että koulunkäyntiavustajat on kokoaikaisia ja he koulupäivän jälkeen saattelevat lapsia kotiin, niitä lapsia, ketkä tarvitsevat sitä tukea vielä siellä kotona. Pitävät huolen, että ne lapset syö, lähtee mahdollisesti harrastuksiin tai muuta vastaavaa. Ja me onnistutaan siinä työssä niin paljon, että lastensuojelukustannukset lähtee laskuun. Niin se säästö jää sinne maakuntaan. Ei kunta siitä hyödy taloudellisesti. Mutta jos kunta ja maakunta tekee sopimuksen, että tietyllä mittareilla me arvioidaan sitä vaikuttavuutta. Ja maakunta sitoutuu ostamaan sitä onnistunutta palvelua niin kuin kunnalta lisää. Niin silloinhan meillä on yhteinen hyöty, niin taloudellinen hyöty kuin sitten se palvelun vaikuttavuuden hyöty ja etenkin se asiakas siitä hyöty. Niin sillä mä tarkoitan tätä niin kuin yhteisen johtamisen, yhteisen tiedonhallinnan ja yhteisten resurssien niin kuin ymmärtämistä. Eli siellä mallin ytimessä olisi tämä lapsen oikeuksien sopimus, sen tarkoittama etu, hallintokunnista tarvelähtöisyyteen, yhteinen johtaminen lapsiystävällisessä hallinnossa ja matalan kynnyksen tuki vahvistuisi. Ja tämä palvelukirjo olisi siellä niin kuin yhteisenä, vaikkakin järjestäjät ovat osittain tässä erit.
että pohdittaisiin ja nähtäisiin se, että se keskeinen palvelukirjo perustuu neuvolapalveluihin, varhaiskasvatukseen ja opetuspalveluihin. Ja sitä tuetaan sitten niin kuin avoimella perhetyöllä, kulttuuri- ja liikuntapalveluilla, nuorisotyöllä. Ja se olisi se kirjo, johon niin kuin satsataan yhdessä ja sille luodaan niitä yhteisiä tavoitteita ja tarkastellaan niin kuin budjetin näkökulmasta sitä yhteisesti. Ja me päädyttäisiin sitten sellaiseen niin kuin ajatteluun, että meillä olisi ymmärrys siitä, että minkälaisia palveluja millekin asumisen alueelle tarvitaan. Me tiedettäisiin, miten seurata niitä, miten niitä johdetaan ja minkämoiset kustannukset niistä muodostuu. Asumisen alueet, varsinkin kaupunkiseuduilla, on rakennettu eriarvoistavaksi jo ihan lähtökohtaisesti, että meillähän on kaupungissa erilaisia asumisen alueita. Perinteisesti rakennettu hyvin esimerkiksi vuokrapainotteisia asumisen alueita ja sitten siitä johtuen niin kuin riskit ovat erilaiset eri alueilla. Ja näitä alueita pitäisi sitten tukea myös taloudellisesti, jotta sinne saataisiin semmoiset palvelut aikaiseksi joilla sitten saadaan lapset ja perheet pärjääviksi. Ja sen takia se yhteinen ymmärrys pitäisi olla niin, että me sitä kokonaisuutta pohditaan, että meillä on tietynlaiset asumisen edellytykset, joissa meillä on tietynlaiset palvelut ja ihmiset asuvat näillä alueilla. Ja tätä kautta, kun me ymmärrettäisiin tämä resurssointitarve, miten sitä arvioidaan, miten johdetaan, niin me mentäisiin sinne asiakkaan prosessiin. Että me herkästi kehitetään täällä nyt koko aika näitä prosesseja, joita me niin kuin palvelujen järjestämiseen ja palveluihin tarvitaan. Kun meidän pitäisi niin kuin sukeltaa sinne asiakkaan prosessiin ja ottaa se lapsi ja perhe, nuori lapsi ja perhe, niin kuin keskiön ja katsoa, mitä sinne tarvitaan ja kuulla enemmän sitä todellista tarvetta. Ja sitten mennä niillä palveluilla sinne ja tehdä sitä tarjontaa sen mukaisesti, mitä tarvetta siellä on. Että tässä LAPET-työssä, niin kuin muutenkin koko hallitusohjelmassa, on yksi erittäin hyvä asia on se, että täällä korostetaan niin kuin järjestöjen merkitystä palvelujen niin kuin järjestämisessä. Ja nostetaan niitä muita palvelujen järjestämisen ajatuksia tämän perinteisen yhteiskunnan järjestämän palvelurepertuaarin rinnalle. Jolloin sieltä tulee niin kuin semmoisia ihan niin kuin uudenlaisia ajatuksia siihen tämmöiseen niin kuin vapaaehtoisuuteen perustuvaan. Ja silloin syntyy niin kuin sitä, nyt kun me oltiin tuossa, Petra käyttää esimerkkiäkin siitä kohta varmaan, kun oltiin Hämeenlinnassa, tehtiin lautakunnalle tämmöinen niin seminaari, jossa nyt lasten ja nuorten lautakuntahan siellä sitten pirstoutuu kahteen, eli sivistys- ja hyvinvointilautakuntaan ja sitten sosiaali- ja terveyslautakuntaan. Niin heille rakennettiin niin kuin perintöä. Niin siellä yksi nuori sanoi mainiosti, että hän on ollut niin kuin erilaisissa tapaamisissa ja erilaisissa hoidoissa 2,5 vuotta. Ja sitten siellä hoksattiin, hän tykkää konemusiikista. Ja sen jälkeen alkoi ylämäki, siis positiivinen ylämäki. Ja hän löysi sen niin kuin elämänsä tarkoituksen. Että kun oltaisiin ensiksi paneuduttu enemmän siihen, että mitä sä tykkäät, mitä sä harrastat, mitkä on niin kuin sun asioita. Saatikka, että oltaisiin menty sillä, kun siinäkin tapauksessa mentiin valmiilla palvelupaketeilla. Nyt meillä olisi tämmöinen työllistyjä toimeennukurssi. Mene sinne. Vaan et kuullaan sitä ihmistä. Sitten mä näytän tuossa esimerkiksi, mä näytin tämän viime viikolla, kun mä avasin sitä tilaisuutta, niin esimerkin, että Suvi Teräsniskan biisistä, jos menet pois, mitä minulle jää, pitäisi olla, mutta tuossa kohtaa nyt voi sote ajatella, että mitä sinulle jää, jos menet pois, että Hämeenlinna esimerkkinä ja tilinpäätös toimintakate 2016, niin lasten ja nuorten palveluista siirtyy 23-24 miljoonaa, eli 19,2% soteen.
Ja niistä jää 100 miljoonaa kuntaan. Niin kunnallahan on niin kuin täys mahti talouden näkökulmasta hallita niitä lasten ja nuorten palveluja siinä mielessä, että siellä on ne onnistumisen avaimet. Ja tämä on semmoinen asia, että tässä kohtaahan kunta voi tuottaa sotelle suunnattoman määrän säästöjä halutessaan. Ja tämän takia olisi järkevää, että maakunnassa ymmärrettäisiin myös se, että mitä työtä kunnassa tehdään, jotta esimerkiksi lastensuojelukustannukset lähtisi laskuun. Että niitä ratkaisuja ei missään nimessä tehdä täällä, vaan ne tehdään täällä. Täällä sitten korjataan. Sitten kun me tarkastellaan toisella kuvalla, joka on paljon kryptisempi sitten jo, niin Hämeenlinnaa, niin se rakennehan on tuommoinen, että siinä on Hämeenlinnassa on siis toiminta, kun puhutaan toimintakuluista 2017, niin 470 miljoonaa euroa on niin kuin toimintakulut, joista siirtyviin soteen ja pelastuslautakuntaan menee yhteensä tuo 275 miljoonaa euroa. Sinne jää tämä 193 miljoonaa, mutta siitä ei ole vielä laskettu niitä kokonaisuuksia, joita täältä pitäisi siirtyä myös sitten sinne maakuntaan. Kyllä täältä konsernipalveluista pitäisi niin kuin semmoinen 40% saada lähtemään pois. Et sanotaan tuommoinen 10 miljoonaa vielä sieltä. Sitten täällä Kaurassa eli kaupunkirakenteessa on sitten myös palveluja, jotka siirtyy tuonne soteen. Eli puhutaan siis silloin sellaisesta, että jos tuolla 193 miljoonaa, jos se on se kokonaisuus, mikä nyt on siis se, kun ei tarkalleen vielä tiedetä, kuinka paljon näistä siirtyy, niin toimintakuluista 52% jää sitten tänne lasten ja nuorten palveluihin. Ja kun noi otetaan siihen, niin puhutaan noista 60%. Niin tämähän on siis semmoinen kokonaisuus, jolla koko kuntataloutta säädellään. Samaan aikaan, kun ne siirtyy lasten ja nuorten palvelut niin kuin Hämeenlinnan ja ainakin Tampereenkin harmiksi tämä elämänkaarisuus lähtee pois, niin samanaikaisesti meille jää ne säästövelvoitteet, mitä tulee tulevaisuudessa olemaan, niin koskettaa lasten ja nuorten palveluja kaikista eniten. Tässä on niin vahva peruste sille, että meidän on ehdottomasti ymmärrettävä yhdessä maakunnan kanssa, mitä lasten, nuorten ja perheiden palveluille tapahtuu, kun se kustannusrakenne muuttuu. Eli kyllä niin kuin lapsibudjetoinnille tai lapsilähtöiselle budjetoinnille on kyllä on erittäin vahva perusteet. Henkilökunnasta Hämeenlinnan kaupungille 1400 jää lasten ja nuorten palveluihin noin 1180. Ja sitten kun otetaan tuohon vielä tuohon, millä hyvinvointia edistetään, niin otetaan tuohon 60% lisäksi vielä toi liikunta- ja kulttuuripalvelut, niin puhutaan lähemmäksi 70%. Että mä nyt yritän näillä luvuilla vaan niin kuin havainnollistaa teille sen, että ei, me ei olla niin kuin jättämässä maakunnan vastuulle jotain asioita. Me ollaan jatkossa tekemässä yhdessä niitä asioita. Lasten, nuorten ja perheiden näkökulmasta. Selvä. Kiitoksia. Jos on kysymyksiä tässä kohtaa, niin mä oon puhumiseni puhunut. Jos joku kysyy, niin vielä. Nyt saa kysyä, kommentoida Markulle. Onko... Ei. Jos se joo, niin jatketaan sitten eteenpäin. Kiitoksia.